Moikka! Ihanaa kun oot siellä ja tervetuloa nauttiin äänimaljarentoutuksesta. Toivottavasti se paikka, missä just nyt oot ihana ja sellainen, missä pystyt rauhoittuu, rentoutuu. Ole hetken tässä, hetken itseäsi varten. Katsotaan mitä tästä yhteisestä hetkestä tulee. Nyt on sun aika alkaa rauhoittua. Sä voit ottaa mahdollisimman mukavan asennon siellä, missä ootkin. Ehkä sä makaat, ehkä sä istut. Tärkeää on, että sä pystyt laittamaan sun silmät kiinni, ole läsnä tässä hetkessä. Selkä suorana ja alkaa kuuntelemaan sun hengitystä. Missä sun hengitys kulkee? Missä se liikkuu? Ei ole mitään väliä mistä paikasta tai millaisesta päivästä sä oot tullut siihen. Sä voit jättää sen kaiken taakse. Hetken on vaan sinä. Sinä ja sun hengitys. Sinä ja maljojen väreilyt. Sinä ja rauha. Missä sun hengitys kulkee? Tunne sun jalkapohjat. Tunne sun sääret, sun nilkat, sun polvet, sun reidet edestä, sun reidet takaa, sun pakarat. Kulkeeko sun hengitys niihin asti? Tunne, miten painavilta sun jalat alkaa tuntua. Ja miten sä annat niiden rentoutua pikkuhiljaa tiukempaa lattiaa vasten. Miten ne muuttuu painavaksi, kannatelluksi. Tunne sun lantioalue. Tunne sun lantioalue edestä ja takaa. Tunne sun vatsa. Nouseeko ja laskeeko se hengityksen tahdissa? Tunne sun selkä. Tunne väli sun takana olevan pinnan ja sun selän välistä. Tunne, miten se tiivistyy, kun sä päästät seuraavalla hengenvedolla vielä enemmän irti ja annat sun selän painautua vielä lujemmin. Oot vielä enemmän kannateltu. Tunne sun rintakehä. Tunne, miten se laajenee ja supistuu sun hengityksen tahtiin. Tunne sun olkapäät, sun hartiat, sun kädet, kyynärpäät, käsivarret, kämmenet. Kämmenet, joilla sä annat ja joilla sä vastaanotat. Ja jokainen sormi. Jokainen sun sormi yhdellä kertaa. Tunne sun kaula. Anna hengityksen kulkea vapaasti sun nenän kautta sisään ja suun kautta ulos. Nosta tietoisuus sun kasvoille. Sun leuka, sun huulet. Sun leukaperät, sun poskipäät. Sun nenä. Väli sun silmien välissä. Sun silmät. Silmäkulmat. Kulmakarvat. Väli sun kulmakarvojen välissä. Sun otsa. Sun päälaki. Millä tuntuu antaa kaikkien ilmeiden valua pois sun naamalta. Olla ilmeetön, olla tyhjä taulu. Tuntee, miten sun iho rentoutuu, se jokainen solu rentoutuu. Ja sä oot vaan tässä. Tunne sun koko keho kerralla. Päästä varpaisiin asti. Miltä tuntuu olla kannateltu?
sun mieleen juoksee ajatuksia, niin muista, että ne on vaan ajatuksia. Ne ei ole mitään sen suurempaa, ne et ole sinä. Anna niiden lipua ohi pilven lailla, aallon lailla huuhtoa ja viedä mukana. Tuoda ja viedä elämän tahissa. Sä oot jotain suurempaa ajatusten takana. Sun ei tarvitse tarttua kiinni väkisin, sun ei tarvitse pitää kiinni sellaisesta, mikä ei ole sua varten. Missä sun hengitys kulkee? Miltä sun keho tuntuu? Mitä ikinä siellä onkaan päivän jäljellä, sä voit päästää irti. Seuraavalla uloshengityksellä antaa sen mennä. Olipa sun päivä hyvä tai huono, tavallinen tai erityinen. Mitä ikinä se piti sisällään. Ehkä sä oot saanut vaan olla. Ehkä se on ollut paljon tehtävää. Ehkä se on ollut liikaa. Hengitä. Ja anna sen valua pois, mitä sun ei tarvitse enää kantaa mukana. Mitä tänään on ollut, se on mennyttä. Sillä sä et voi enää tehdä mitään, siihen sä et voi enää vaikuttaa. Kaikki mitä on tää hetki. Tää hetki tässä sun itses kanssa. Oo itsellesi armollinen, jos sä oot mielestäsi epäonnistunut jossakin. Huomenna on uusi päivä. Uusi huominen, uusi aamu, uusi mahdollisuus. Jos sulla jäi jotain sanomatta, ehkä sä ennen yötä haluat vielä saada sanottua sen. Varsinkin jos sulla jäi rakkautta tai välittämistä jakamatta. Ehkä sä ennen kuin sä menet nukkuu, haluat vielä korjata tilanteen. Ja jos jotain jäi, se jääköön. Se on mennyttä jo. Ohi kiitävä hetki tässä päivässä. Se on jo takana. Ja säkin voit päästää irti. Mitä hyvää tässä päivässä oli? Mikä on pienin kaunis hetki, jonka sä tästä päivästä pystyt palauttamaan sun mieleesi? Mitä hiljaisin kohta sussa tänään kertoo? Mitä susta nousisi pintaan, jos sä antaisit vaan nousta? Jos et sä pidättelis mitään. Onko sun sisällä itkemättömiä itkuja? Patoutunutta vihaa? Surua? Katkeruutta? Seuraavalla uloshengityksellä
Kuvittele, miten sä päästät irti niin paljosta, kun sä vaan pystyt. Ja meidän keho kyllä tietää aina paljosta pystyt tällä hetkellä sen tekemään. Ehkä päivän päätteeksi sulla on sydän täynnä rakkautta, iloa ja onnea. Tartu siihen. Tunne se ihan kokonaan. Nauti siitä. Anna hymyn nousta sun huulille. Anna rauhan täyttää sun sydämen. Me ei voida säästellä onnea myöhemmäksi. Me ei voida varastoida sitä jonnekin. Jotakin määrittämätöntä tulevaisuutta varten. Se on tässä. Jos sulla ei tänään aihetta onnea, aihetta hymyä, aihetta rakkauteen, pidä siitä kiinni ja palauta se sun mieleen. Anna sen nousta tunteeksi, jonka sä elät taas läpi. Jota sä hengität sun sisähengityksellä lisää. Suoraan sun sydämeen, suoraan sun kehoon, sun jokaiseen soluun. Miltä tuntuu sulla rakkaus? Jos on jotain suurempaa. Seuraa sun hengitystä, joka aallon lailla puhdistaa. Tuo ja vie. Tuo ja vie niin kuin elämä tekee. Sen lakkaamattomassa liikkeessä. Meidän yksi ainutkertainen elämä. Tää päivä yksi osa sitä. Yksi pieni hetki. Sun elämä helminauhassa. Siinä, jonka pituutta sä et tiedä. Sitä ei meille kerrottu. Se ei meidän käsissä. Tää hetki on. Tää hetki on. Siirrä hetkeksi sun tietoisuus sun sydämelle, sun sydämen alueelle. Ja kysy itsellesi, annoiko tänään rakkautta? Jäykö tänään eteenpäin sitä, mitä sä pystyit? Saiko tänään rakkautta? Ihmetyikö tänään tämän maailman ihmeestä? Hengitä. Hengitä sisältä elämän kauneutta. Hengitä. Miltä tuntuu olla tässä? Tässä hetkessä, jota sä et ole koskaan aikaisemmin vielä kokenut. Et nähnyt, miten sä suhtautuisit elämään huomiseen. Niin kuin vastasyntynyt, tunnustellen, tutkien, etsien löytäen. Et kattoisi itsestään selvänä mitään. Luottaen, rakastaen. Hengitä sisään. Ja anna hengityksen valua sun huulien läpi ulos. Tyhjentäen. Tyhjentäen sun mielen. Kaikesta, mitä siellä päivän jäljiltä oli. Tehdään tilaa.
Seuraavalla sisähengityksellä tunne. Ja sä hengität tilaa sun sydämeen, tilaa rakkaudelle, tilaa uudelle, tilaa rauhalle. Sä tunnet sun painavan kropan, sun painavat kädet, sun painavat jalat, sun painavan selän, sun painavan lantion, sun painavat reidet. Sun painavat kasvot, joilta on kaikki ilmeet valunut pois. Ja sä tunnet, miten vaan hengitys kulkee edestakaisin rauhassa. Sen omaan tahtiinsa, mitään muuttamatta, mitään lisäämättä. Sun sisällä asuu täydellisyys. Sä voit uskoa siihen, se asuu siellä nyt. Muuttamatta mitään, tekemättä mitään. Ainutlaatuinen sinä. Miltä tuntuu olla kannateltu? Kiitä itseäsi tästä päivästä. Kiitosta jaksoin, kiitosta tein, kiitosta koin, kiitosta tunsin, kiitosta huolehdin, kiitosta hellin. Olin hellä muille, olin hellä itselleni, hellä tälle maailmalle, hellä elämälle. Mä uskalsin nähdä kauneuden, olla auki. Avata mielen, avata sydämen, avata sielun. Ottaa se aika, mitä mä tarvin, mitä se ikinä olikaan, mitä mulla on mun edessä. Elää rehellisesti itselleni, en sitä varten, että mä näytän muille mitään. Voin toteuttaa sitä, mitä mun sydämestä nousee. Mitä mun sydän kertoo, mitä se haluaa. Huolehtien samalla muista. Unohtamatta sitä, miten me ollaan toinen toistemme peilejä, toinen toistemme lauma. Miten me tarvitaan toisiamme. Ja mitä enemmän sä itsestä pidät huolta, sitä enemmän sä pystyt myös antaa muille, olen muille se turvasatama. Silloin sä uskallat myös nojautua muihin. Silloin kun on se hetki. Mitä ei ketään luotu pärjää yksin. Tää ei ole kilpailu siitä, kuka selvii koviten. Tää hetki on sun aika pehmetä. Pehmetä ne yöunia. Herätä huomenna taas tyhjänä tauluna, valmiina elämään, valmiina uuteen päivään, siihen lahjaan. Lahjaan, mitä ei ole ketään meille luvattu. Mutta josta me joka aamu voidaan olla niin kiitollisia, sä päätät, millä sä huomisen täytät. Sä päätät, mitä sä huomisesta luot, mitkä on ne asiat, mitä sä huomenna haluat, mitä sä tarvit, mitä sä toivot. Innostaaks ne sua? Jos sun huomisen ainut tehtävä on vaan selvitä päivästä, sekin on tosi ok. Silloin sä annat itsellesi aikaa ja hellyyttä, ymmärrystä. Teet edes yhden asian, mikä vie sua eteenpäin. Olipa se kuinka pieni tahansa. Tunne sun koko keho. Tunne sun koko keho päästä varpaisi ja kerro. Kerro itsellesi, miten sä oot rakastettu. Miten sä oot turvassa. Miten kaikki on hyvin. Miten sä voit sulkea sun silmät, kun on aika mennä nukkumaan. Painaa silmät kiinni. Ja suljettujen silmälaamien läpi kattoo onnellisena sun sisimpään. Mä teen parhaani, mä oon tässä, mä oon elossa. Huomenna uusi päivä, huomenna uusi mahdollisuus. Mä oon kiitollinen tästä päivästä. Tämän päivän lahjoista. Kaikesta siitä, mitä mun käsien kautta on kulkenut, mitä mun käsiin on annettu. Mistä mun ei tarvitse puristaa lujaa kiinni. Mä voin pitää hellästi.
sun sydän on rauhassa. Ja sä voit joko alkaa palautua tähän hetkeen, avata sun silmiä, tulla takaisin, lopettaa sun illan jollakin ihanalla tavalla tai pitää sun silmät kiinni, pitää sun sydämestä tää olotila ja jatkaa suoraan yöunille. Kiitos kun olit siinä. Toivon sulle ihanaa yötä. Rentouttavaa yötä, rauhoittavaa yötä.